aika uusi keksintö lisähappi on? No se ei ole lainkaan uusi keksintö, että sitä on käytetty 90-luvulta lähtien, mutta menetelmä, jota käytetään, niin se on uusi, eli liittyy tuohon käytettävyys on parempi kuin vanhalla menetelmällä. Mitä hyötyä lisähapesta saadaan jäätiköllä? No täällä maksimihapeenotto on noin 20% matalampi kuin merenpinnan tasolla. Tarkoittaa sitä, että hiihtovauhdit on huomattavasti hiljaisemmat kuin merenpinnan tasolla, niin lisähapen avulla pystytään harjoittelemaan lähemmäs samalla vauhdilla kuin merenpinnan tasolla. Ja se on se haaste ollut näillä pitkillä korkean paikan leireillä, että hiihtovauhdit on niin hitaita, että se suorituskyky ei välttämättä merenpinnan tasolle palatessa ole hyvä. Viimeinen ehto oli tänne. Etteikö se hyytyy, niin maski leualla. Ei tuota, ettei hiirä sen maskin kanssa silleen, ettei se tuu. Kerro vähän laitteistosta, jota käytätte. Joo, eli tässä on tämmönen suht uusi laitteisto. Ruotsalainen systeemi, jolla rikastetaan huoneilmasta happea ja se tosin kestää, että tuommoinen litran happipullo täyttyy hapella noin 2,5 tuntia 2 tonnin korkeudessa, kun muutenkin on vähän happea tarjolla. Eli kone saa kyllä raksuttaa melkein ympäri vuorokauden, että pystytään päivittäin käyttää koko setille tällä ylhäällä niitä happeja.